No niin, ja Mönkijä-projekti jatkuis. Morjesta vaan. Joo, eli tän rallyn pahin ongelma oli maavara. No, tässähän on aika hyvä maavara tässä Polariksessa, mutta mä silti haluan laittaa tähän korkeammat renkaat. Elikkä mähän tätä mönkiä korotin. Olikohan tää eestä joku useampi sentti, oliko 7 senttiä tai jotakin, että mä laitoin pohjan tästä vaateriin. Tässä oli maavaraa hurjat 8 senttiä, kun tää mulle tuli. Eli tässä ei ollut maavaraa käytännössä ollenkaan, eli mähän lumihommiin tämä hommasi, eli sehän jäi pohjasta kiinni, jos tuli yhtään enempää lunta. Se on sellainen probleema. Ja sitten sen korotuksen jälkeen mä hommasin tähän nuo Maximico renkaat, eli nämä oli ne 25 korkeat. Ja näillä maavaraa tuli sitten 20 senttiä sen korotuksen kanssa, että se on ihan hyvä. Niin mä ajattelin, että jos tähän ottaisi nuo samat renkaat, kun näissähän periaatteessa on saman koon tuo runko, niin sen periaatteessa pitäisi mahtua. Mutta joo, no sehän kohta selviää, kun me koesovitetaan. Joo. Elikkä tältä he nyt näyttäisi niinku. Jos saattaa sinne justiin mennä. Ainakin äkkiseltään näyttäisi, että se menisi. Aika lähelle tulee, mutta no. Sovitaan, että se menee. Joo. Täällä on sellainen probleema, että täällä on eri jako. Rallyssa on 4x110. Täällä on Polariksessa 4x156 olisiko ollut. Joku tämmönen. Niin meidän pitää vaihtaa nämä renkaat toisille vanteille. No, ei kai siinä muu auta. Joo, ei kai siinä muuta, kun napataan täältä nuo sielut pois. Voi olla muuten vähän vanhat ilmat tuolla sisällä. Joo. Minkäs vuoden renkaat nää on? En tiedä, mä oon taas perussokee niinku yleensä. No ei oo tällä puolella, onko se tällä puolella? Aha, siellä on heti. 06. Joo, elikkä tämän perusteella tämänkin voi olla se 07 tai uudempi nähtävästi. Mikäs täällä on? No 08, eli nämäkin on aika vanhat renkaat näköjään, joo. Vaikka mä enää uutena ostin, mutta oli vissiin vähän vanhat. En ole katsonutkaan aikaisemmin päiväystä. Noho, mitä pienestä. Aika heikossa hapeessa on kyllä nuo renkaat jo, että kestääköhän nämä. Pitää yrittää nyt varovasti. Ei uskalla kyllä yhtään liikaa nyt painaa. Tätä oli vanteestakin vähän maalia pois. Oho, lähti.
Ainakin vaikutti aika löysiltä nämä. Joo. Ei tarvitse tota näillä. Aika pahasti on halkeamaan. No mutta kyllä nää ilmaa ainakin piti, että ei niinku siinä mielessä ole mitään hirveän pahaa. Noin. Yes. Se olisi siinä. Tuo irti, että pitäisi tuolta tuo seuraavaksi. Joo, on kevyet vanteet. Nää on 5 tuumaa leveät. Ja nää oli muistaakseni 6 tuumaa. No mutta se nyt ei periaatteessa mitään merkkaa. Että vaikka onkin vähän leveämmät renkaat, ne vaan tulee niinku vähän niinku enemmän pallomaisesti sinne. Nämä on 6 tuumaa. Joo. Elikkä ei mitään vakavaa. Joo. Tällä vaan sama homma. Tää on huomattavasti isompi kyllä tämä rengas. Tää on toivo, että nää ei hajoa, kun nää on niin vanhoja renkaita. No sehän lähti heti. Tää alumiinivanteesta toinen puoli lähtee helposti ja toisen puolen kanssa saa takuuta. Tää oli vähän jäykemmän oloinen. No ei. Ei oo. Tätä voi joutua vähän tältä tempomaan. Mutta onneksi mulla on tää tämmönen apuvärkki, että se pakottaa hän ylös. Nohoi. Sitten kokeillaan täältä saa. Oho, saako vähän liikahtanut? Ei se haittaa. Meillä on tuota saa nostettua. No. Tota vähän laskee. Joo. Joo, ja se on irti. Yes. Laitetaan tää rengas nyt tolle. Jos nyt saadaan laitettua, niin jos ihmettelette minkä takia tää on tän väristä, niin täällä on ihan vaan jäähdytysnestettä
koska tuo jäätyy tuo vesiohenteesta tuo. Tai sillä on vettä tässä ihme mönjäs, niin tuossa asennusrasvassa, mikä nyt onkaan. Niin. Sehän tahtoo jäätyä, niin laittaa jäätysnestettä, niin ei ole sitä ongelmaa sitten enää. Se yrittää oikein hyvin voidella nää, että ei vaan mene hajalle nuo renkaat, koska uusiahan minä en osta. Myytävää peli. Harmittaa vähän, kun mä nämä alumiinivanteet tosiaan joudun sitten antaa mukana, kun mulla ei enää ole niitä alkuperäisiä noita vanteita. Joo, se meni ihan sinne painamalle. Ihan nätisti meni, joo. Sitten tässä irti ja laitetaan sinne vähän painetta. Täällä on tosiaan tuo sielu vielä tässä vaiheessa irti. Monesti mä kyllä pistän tässä vaiheessa sen kiinni jo, niin siinä säästää jotakin sekuntia, jos on niinku tämmösiä löysiä renkaita. Joo. Ai, kun on halkeamaa. No ei ainakaan kuulu suhinaa, että se on ihan positiivinen merkki. Ja joo, en vaihtanut uutta venttiiliä, koska miksi? Joka tonne uskaltaa laittaa. 1. No ainakaan enempää lähtee. Posahtaa pian naamalle tää. Sehän tästä vielä puuttus. Sitten otetaan tuotosta työ alle. Joo. Tänne vähän se poitelua kanssa. Katsoa, että ne pyörimissuunnat on suurin piirtein kohdilla. Tehdään molempia samoin päin. Noita renkaita ei kyllä ylimääräisiä kertoja viitti irrotella. Alkaa on niin vanhoja, että ei tiedä mitäkään. Tämäkin ihan painavalla vaan. Mä oon toisen venttiilin tähän kyllä voisin vaihtaa. Joo, nappasin vanhan sieltä puukolla irti ja niin mulla tosiaan on semmos piikki kyllä sitä varten, mutta mä en tiedä yhtään missä ne menee. Että joo, nekin mä oon jonnekin hukannut. Semmosta se on, mutta tämä työkalu sentään on vielä tallessa. Yes. Ja nää kannattaa aina varmistaa nää, jos venttiileitä poistaa ja sielua täältä. Ne on tosi löysällä yleensä. Ja monet jättää tän testaamatta, niin kannattaa ehdottomasti vähän kiristää sitä enemmän. Se voi alkaa sieltä, jos oikein huonosti menee, niin löystymään ja alkaa sitten vuotaa tuolta. Kokemusta on.
Tää rengas on niin nyt leveä verrattuna tohon vanteeseen, niin mä pistän tämmösen tuonne nyt suoraan. Mä veikkaan, että en saa sitä rengasta laitettua kyllä ilmaan. Ainakaan yhdellä kädellä. Joo. Tuo niinku helpottaa. On tämmösiä useampikin täällä. No ei oo kyllä yhtään niinku rengasta jäänyt laittamatta. Että on se niinku siinä mielessä ihan toimivia ollut nuo kaikki systeemit. Joo, ei jos kyllä yhdellä kädellä ilman tätä saanutkaan laitettua. Hyvä. Sitten ilmaa. Nää oli muistaakseni mattomat renkaat. Voi ihan ralliraukkaa, kun nyt on kyllä niin koomisen näköinen tämä. Oi voi voi. Tämä taas toisaalta. Oi oi. Oi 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 oi. Alkaa näyttää vähän monsterilta ja tänään tulee varmaan maavaraakin nyt vähän lisää ja sehän on vaan hyvä asia. Oho, tunkkikin mennä tähän kaatua. Ei se mitään. Miltä se näyttää? Se näyttää itse asiassa kohtuu toimivalta. Joo. Eikä näyttäisikään ehkä osua mihinkään. Ehkä. Ei. Nyt se on ihan maksimit, ei osu mihinkään. Vähän raskaampi kääntää rattia. Tai tankoa. Ei se mihinkään osu. Hyviä tilaa. Oho. Joo. Tää alkaa vaikuttaa ihan hyvältä. Niin ja mä löysin muuten mikä sillä oikeesti oli väljänä. Mitä tuli jo katti katsomaan, missä olit taas seikkailulla? Metästä tulit. Oi että se on tämmönen seikkailija. Aina jossain menossa. Niin, mä näytän nyt se. Tai mitä sieltä oli oikeesti väljänä? Eli se väljyys ei ollutkaan siinä mitä mä aattelin. Vaan täällä on pystyväljyyttä. On täällä näinkin ihan pikkasen. Näinkin täällä on ihan pikkasen väljyyttä. Mut pystyväljyys on paljon pahempi. Ja se oli tuo alapallonivel tuolta. Mä tiedän näkeekö sitä mitenkään, mutta se on ihan väliä. Saakohan tota vaihdettua? Vai onko se? Mä kyllä millään uskon, että se kiinteä voisi olla. Miltä se näyttää? On se ilmeisesti vaihdettavissa. Ei oo hitsattu. Joo, eikä ne on niinku nuo ilmeisesti
No täältä puolta ainakin 100 varmasti. Joo, täältäkin sama juttu. Mut nyt sekin selvisi sitten. Pitää tuommoistakin osaa katsella sitten jostakin. Joo, se olisi eestä nyt valmis ja sitten seuraavaksi tuonne takapuolen kimppuun. Joo, no sitä mä en teille nyt näytä, mutta no sama hommahan se on. Tää ei varmaan ole ihan normaalia. Tuolta väliä. Sitten täältä jostain väliä. Mikähän systeemi tuo edes on? Mielenkiintoista. Joo. Tämä liikkuu tässä niinku puoli senttiä ainakin. Siellä on vähän väljyyksiä. Tämä puoli on huomattavasti parempi. Tää liikkuu ehkä 2 milliä. No se on tuolta. Joo. Onkohan täällä jokut puslat vaan sitten, mitkä joutuu vaihtaa. Tai no, ehkä kiristäminenkin voisi auttaa. Pitää koko ajan noita kiristää eka ja jos se ei auta, niin sitten hommata tonne noita puslia. Eikä niitä jostain saa. Siis tämähän on koko homma niinku aivan väliä. Siis täällä on väljyyttä niinku vaikka muille jakaa. Joo. Tää näyttää siltä, että aika tiukkaa tekee, että sopiiko. Se on vaan tonne kyllä hilppaa. Aika varmasti. No. Näytää vähän rälläkkää tai jotakin, jos se ei meinaa sopia. Niin sitten sopii kyllä. Kyllä tää koko ero olikin aika järkyttävä. Mitähän tästä tulee? Mennään testaan. No niin, ja semmonen sitä tuli. Joo. Mä kiristin tuolta ne pultit. Kyllä se vähän auttoi, mutta kyllä ne puustot varmaan sen joutuu vaihtamaan. Ees on hyvinkin tilaa, mutta takana täällä ei ole juurikaan, että se osuu tonne muoviin. Alle sentti rakoon tällä hetkellä. Ja just mahtuu pyörimään. Mutta sitten kun tulee yhtään joustoa, niin sitten se osuu sinne jo. Mutta eipä tuo nyt haittaa sinällään. Oi että onkin surkeen näköinen tuo ralli nyt, kun nuo pikkurenkaat. No, eipä tuota varmaan hirveästi tuu käytettyä enää. Niin. No joo, tää on nyt tämmönen mun näköisempi huomattavasti, eli tällainen vähän härskimpi. No täällä vetää vähän offroadia, niin
Katsotaan onko tästä vehkeestä mikään. Mönkijäreitti. Vähäisiä tuulee. Kohti auringonlaskua. Ei nyt ihan vielä. Joo, tosi hienosti menee eikä osu pohjakaan maahan ainakaan. Tai ainakaan vielä ei osunut. Joo, siinä se nyt olisi monsteri numero 2. Se on ihan ihan näppärä. Joo, se on aika vähän tuolla välystä, mutta mä kerran kuulin, että hilppas pikkaseen, että ei niinku mitään haittaa. Jes. On kyllä onkin aneemisen näköinen tuo toinen nyt, pikkurenkaat. Mut joo, tähän meni justiin ne 2.5 korkeat renkaat nähtävästi. Aivan niin kuin siinä ja siinä. Mutta jos pistää ketjut, niin luultavasti osuu tonne muoviin sitten jo. Joo, pitää katsoa pärjääkö ilman ketjuja nyt talvea sitten vai pitääkö ne
tonne Ascarella. Ja nopeusmittari tosiaan nyt valehtelee jonkun verran, että tuo näytti, että mä olisin mennyt 15, niin mä kyllä menin paljon lujempaa. Tai ainakin tuntui siltä. Joo, seuraavaksi olisi sitten huoltohommia luvassa. Jos haluatte nähdä videota, niin pistäkää kommenttia. Mut joo, eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!